että voi olla yhden kommentin postaaminen vaikeeta. Tämä on ollut ainakin 1,5 tunnin projekti. No, ensin netti katkeili vaikka kuinka monta kertaa siinä vaiheessa, kun mä yritin kuunnella tuota sun videotas. Ja sitten, vaikkei se katkeilukkaan, niin YouTuben bufferoiminen jotenkin oli hyvin, hyvin tahmasta. Ja sitä täytyy aina aloittaa uudestaan ja uudestaan. Sitten kun mä vihdoin ja viimein olin saanut kuunneltua sun videon ja päätin ruveta äänittää omaa kommenttia, niin tää Toosa ei jostain syystä ota ääniä. Tää on varmaan jotain 10. kerta, kun mä yritän höpöttää. Erilaisista syistä aina on katkennut tai tapahtunut sitä tai tätä. Ja vihdoin ja viimein mä huomasin, että ainakaan sieltä ei kuulu ääntä. Vaikka koko ajan vihreän palkki tuossa heiluu, että ääni menee sisään. Sitten mä mietin, että olkoon vaikka semmonen mykkäkommentti, mutta tää lähtee. Käsitellyistä asioista. Eput mä tiesin, koska meillä on ollut Jyväskylästä lastenhoitaja kotona ja hän käytti sitä sanaa. Sitten Jyväskylän murteeseen mun pitäisi sanoa myös sellainen juttu, että äiti aikoinaan kertoi, että Jyväskylässä puhutaan kauneinta suomea, kun siellä ei ole murretta lainkaan. Ja nyt sä kummallista kyllä joudut samasta asiasta kärsimään. Sitten niin siinä lopussa, kun oli se irtonainen kamera ja ne upeat mehikukat, olisi ehkä syytä harkita munkin semmoista irtokameraa. Tämä kone polvilla parvekkeella on aika epäergonominen tapa tehdä postauksia. Ja sitten vielä se, että mä en ole töissä Turussa 7-8 päivää kuukaudesta pahimmillaan. Että mistä sen tietää, vaikka joskus vielä nähtäisi siellä. Tai ainakin täällä. Hyvää jatkoa sulle.